No ei tää nyt niin huonolta näyttänytkään kuin mä luulin. Mitäköhän nää otetaan pois silmistä? Mä en enää muista. Kuinka paljon jännittää? Nyt varmaan aika paljon jännittää. Varsinkin noi teidän meikit. Muistakaa laittaa puhelimen äänettömälle ja niiden käyttö kierroksen aikana on äärimmäisen rangaistavaa. Ei vitsi ottaa kipeätä oikeesti ylikovaa. Tää on kaukana nautinnosta nyt tämä. Ja ihan oma mukaan. Mä oon vähän niinku Sikke Sumari. Voitko kertoa 3 syytä, miksi toi oli hyvä hankinta? Toi on vähän typerän näköinen. Koska oot kuule ollut viimeksi kuntotestissä? Meillä on ollut varmaan vuonna 2008 ja tänään nyt sit heti uudestaan. Pikkusen jännittää. Pitäisi löytää oikein se paikka. Sport Center. Hyvä asiakas. Tässä ei ole kulkureittiä. Aidan ylittäminen on kielletty. Jahas. No niin, Esport Center. Onko se tämä? Täällä on ainakin kaikkea kuntosalia ja muuta systeemiä. No ei tää nyt niin huonolta näyttänytkään kuin mä luulin. Tuntuu pakaroista. No niin, nyt on kaikki muut testit tehty, paitsi vielä olisi lihaskunta jäljellä. No testituloksista huomaa, että olet oikeasti tosi hyvässä kunnossa, että siellä on kaikilla osa-alueilla kuitenkin vihreää, niin kyllä siinä mielessä. Huhhuh. Hengissä olen ja tulokset oli hyvät. Olen tyytyväinen. Näin. Joo. Ei mitään hätää. No pitäisikö mun ottaa se puhelin? Kyllähän mä pystyn tässä samalla siitä niinku seuraamaan. Häh? Haluuks ottaa? No kun mua häiritsee se, että tavallaan kun tässä pitäisi niinku ihmiselle selostaa samalla ja nyt ei tule selostusta. No niin. Nyt on hyvä kuulla. Eiks vaan? Aiku oma naama näkyy. Joo. No nyt on. Nyt on. No näkyy mitä tapahtuu. Eikö se ole niinku se idea? Se on ihan totta. Joo. Mitäköhän nää otetaan pois silmistä? Mä en enää muista. Olisiko sulla jotain vinkkiä? Pintsaat ne. Tavallaan, että lähestyt näin, vedetäänkö alas, Joo. sitten nappaat niinku 2 sormella sen. Okei, niin että se vähän niinku näin. Noin, joo. Joo, Sitten okei. ne lähtee tosi hyvin. Tosi kiva. Nätti. Ihana, jos se korostaa sun hampaita. Noin. Mutta se on killer clown. Kyllä. Joo. Slay bitch. Eli nyt sit ensi vuonna, kun haluat Halloween meikkiä tai maskia, niin there is a lady who can do it. Whoop. Hoppa. Hoppa. Aivan sika hyvä. Siis kato, kun meillä oli pukukoodi oli musta ja sitten piti laittaa punaista huulipunaa. Niin, tää on yli hyvä. Mä laitoin kyllä... Ei, mutta siis tää on täydellinen. Tää on jo punainen huulipuna. Mä laitoin sen Stanjalle viestiä, että onko tää hyvä, kun mä laitoin sen meidän niinku Insta-kuvan. Sä laitat, no on todella hyvä. Tää on nyt niin paljon parempi kuin siinä kuvassa, mitä mä näytin. Kiitos vaan. Tässä vaiheessa. Kiitos vaan teille. Kiitos vaan teille. Kiitos vaan teille kenestä. Naamoista ja... Että olette olemassa ja...
Dodin. Nyt me saadaan viedä kamat huoneeseen. Jos täällä oikeasti siis kummittelee, niin mähän olen semmoinen ihminen, joka siis vaan vetää kummituksia puoleensa. Kellari. Ollaanko me kellarissa? Mikä numero meillä oli? 4. Huone löytyi. Huone löytyi. Saako jossain valossa? Wow, siis tää on isompi kuin meidän asunto. Se ei paljon vaan. Onpa kiva. Onko? Oi, me päästään kylpemään. Laita valotus. Jännittäisikö? Ei. Anttoni ei ikinä jännitä mikään. No mikä mua jännittää? No, kaikki pelottavat asiat, että me tullaan kohtaamaan tuolla kaukukierroksella. Ollaan kaikista. Asteikolla 1–10, paljonko pelottaa tällä hetkellä? No noitten sun äskeisten tarinoiden jälkeen 9. Teidän pelottelut purii nyt, että lähestytään 10 kyllä. 1–10, Laura. Kuinka paljon jännittää? No kyllä mä aika paljon jännittää. Varsinkin noi teidän meikit. Mä säikein, että te ootte osata mitään. No, se on siis onnistumisen merkki. Mut ai niin, 1–10. No ehkä semmosia niinku 9–. Tervetuloa vielä näin yhteisesti tänne Vanajanlinnaan. Minä olen hovimestari Holmström. Muistakaa laittaa puhelimet äänettömälle ja niiden käyttö kierroksen aikana on äärimmäisen rangaistavaa. Kierroksen jälkeen teidät tuodaan takaisin tänne juhlasaliin. Mikä oli MP-illasta? Kauhukierros oli kiva. Oli tosi kiva. Mä säikähdin varmaan joku 6 kertaa silleen, että oikeasti kiljuin niin sydämeni pohjasta. Mä säikähdin kerran. Täytyy pestä naama. Hei tarvi. Miksi ihmeessä? Kaikki on niin kehonnut näitä tänään, että ei malta pestä. Niin eihän ne tiedä, ketä siellä aamupalalla on. Kun niin, ne tunnista meitä. Niin, mutta oli kiva ilta. oli tosi kiva ilta. Aamuraikas iloinen, sanois Henny. Todellakin. Joo. Silmät näyttää krapulaiselta, vaikka ei olisi krapula. Joo, se oli aikamoinen hinkkaaminen. Meri teki siis niin hyvän meikin, että se ei mennyt lähteä irti. Varoitte tipun Liisa ihmemaa. Mulla on aina tää sama setti. Pekania, munia, croissantti, leipä, täytteillä, joku hedelmä, jogurttia, mysliä, kaffia ja mehua. Aamupala oli mainio. Ja nyt Anton on ihan pakko päästä uimaan. Tää on ihan uimiskeli. No, voitko liikkua, ettei jäädytä tänne jääpuikoiksi? Kyllä tänne ihan niinku talvitakin ois voinut laittaa, mutta päätin lähteä nahkatakissa. On viileitä. On. En. Mä kuvaan, kun sä kävelet. Hullujen homma. Ei jäässä jo nyt jo jalat. Ai perhana. Tää on hiljaa, ei saa huutaa.
vitsi ottaa kipeätä oikeesti ylikovaa. Ai, se on aina yhtä miellyttävää. Kauanko mun pitää täällä seiskella? Aivan sairaan kylmää! Voi Miki! Mene nyt kun mun jalat paleltuu. Mitä sanotaan? Kiitos. Oliks tää tässä? Mä tuun käymään uudestaan. No mä en kyllä tuu. Antonin keittiössä tänään. TikTok-trend. En mä tiedä mikä tää on. Tää on tällainen eräänlainen mössö. Mössö. Lohta, kurkkua, punasipulia, kapriksia, tilliä ja limeä. Sitten huolella hakkaat kaiken todella pieneksi massaksi. Niin meillä on vähän yksinkertaisesti. Eikö? Eli ei kapriksia, koska ne on pahoja. Tilliä ei ollut. Meillä oli tilli, tai mikä toi on, ruohosipuli. Tuore juusto. Eli vähän modattu. Alright. Nyt testataan. Se on vielä vähän jämäkämpi kuin jos se olisi 2 tuorejuustoa. Erittäin hyvä. Voitko kertoa 3 syytä, miksi toi oli hyvä hankinta? Tästä oli hyvä tarjous. Sitten toisena, ehkä tärkeimpänä syynä, meillä on nyt niin paljon kavereita kaikissa eri ohjelmissa, että me kuullaan mitä ne höpöttelee siellä. Eikö? Ja sitten vaikka nyt siisti katsoa leffoa, kun tulee vähän fiilistä. Mikäs se on kai se sanonta? Että kaikilla on selitys ja... Mä jotenkin niinku ymmärtäisin, jos meillä olisi niinku, tiedätkö, joku oikein siis kunnon niinku olohuone ja kaikkea, mutta niin me ollaan kaikki tässä niinku pikkukämpässä. Tarvitaanko me nyt niinku jotenkin hirveä äänentoista tähän, kun me muutenkin toi telkkari on tuossa niinku metrin päässä. Mutta jos laittaa vaan niinku kovemmalle telkkaria. Jos sanoo asia. Subwoofer. Ai. On kyllä kiva. Aina kiva saada uusia leluja. Ei se on suuhun. Pissaus. Hyvät on äänet. Voi katsoa täällä mitään. Tervetuloa Intercity-junaan numero 43 ja matkalla Tampereen Seinäjoen kautta Vaasaan ja pääteasema Vaasa aikataulun mukaisesti kello 13:24. Vois kuvata vähän kauempaa. Ei, mä kuvaan tuon. Kuvaat. Kattokaa mitkä painaumat. Herra jestas. Mitä me syödään tänään? No sitä mitä äitillä on tarjolla. No mutta niin, mutta sä voit vastata vähän pidemmin. No luultavasti meillä on jotain pataattiranskalaisia tai jotain ristikkopernoita ja sitten meillä on kanaa tai lihaa tai kalaa tai jotain kasvisruokaa. Ja sitten on jälkkäriä ja sitten on kahvia ja sulle on muffinssi, mikä on gluteeniton. Nyt meni oikein tuo loppu. Mä veikkaan kanssa, että on kanaa, kasviksia. Kuvaa ittees välillä kanssa, niin se ei ole tylsää katsoa vaan mun pärstä. Nyt te nautitte. Tässä on mun pärstä. Mä päätän, että kuka on hyvä päättänyt. Niin sä rupeat kyselemään kysymyksiä. Onko se mies vai nainen? Nainen. Tunnenko mä sen? Tunnet. Millaista ääntä se pitää? No aika samanlaista kuin minä.
Totta äiti. Joo. Oli liian helppo. Keksissä ei yhtä helppo kanssa. Mä keksin mitään luonnolla. No joo, nyt mä keksin. No, ootko sä mies, nainen vai joku muu? Mies. Onko sä urheilija? No tavallaan vähän niinku. No, piditkö sä äsken live-lähetystä? Joo. Jarkko Markko. Jarkko, Jaakko. Tämähän oli hauska peli. Mitä te tykkäsitte? Jatketaanko tätä joskus vielä koko videon? Ei todellakaan. Näihin kuviotunnelmiin. Nenä. Yäk. Haluatko esitellä sun joulukalenterin? Anna pala. No, tämähän on luksustuote Laitilan Kukko olut joulukalenteri. Sisältää 24 tölkkiä premium olutta. Ja tässä on hienoa se minun kannalta, että suurin osa näistä on gluteenittomia, niin kuin näkyy. Eli muutama jää sulle nautittavaksi ja loput on muun. Mä oonkin niin kova kittaamaan tuota olutta. Mutta on siisti. Tää on hieno. Olo on kuin pikkupojalla. Mitä haluatko saa esitellä sun joulukalenteri? No se on vähän köppäinen nyt tohon verrattuna. Noniin, näytä nyt. Tadaa! Tässä on mun joulukalenteri. Täällä ei oo sisällä mitään. Toi on noin ohut. Mulla on noin paksu. Tää on siis normaali joulukalenteri. Joo. 24 luukkua, plus 2 luukkua, 4 plus 1 adventtilahjaa. Ja täältä voi voittaa siis 384 € lahjakortin. Mä käpistelin tätä vähän ennakkoon, täytyy myöntää. Tänään on LED-valo. On, siellä. Koita avata se. Koita avata se. Kokonaan? Toi maksoi siis joku varmaan alle 4 €. Ja tuossa on toi QR-koodi. Ja se niin kuin aina ilmeisesti puhelimella luetaan. Ja sitten jos tulee palkintoa, niin sitten saa hakea se normaalista. Ding, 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 ding. Meillä on hienot joulukalenterit. Mutta hei, tämän myötä kaikille oikein hyvää joulua. Meiltä joulukuusta pitkää videoa. Muuta kuin tämä. Niin muuta kuin tämä. Mutta lyhyitä tulee sitäkin enemmän. Joka päivä tulee joulukalenteri. 24 sorttia. Ja sitten sen jälkeen pidetäänkin pari viikkoa lomaa. Ja ensi vuonna jatketaan askartelua. Mitä on askareita. Kyllä. Noniin. Näihin kuvia tunnelmiin. Moikka. Heippa, hyvää joulua. Tuo hullu lähti vielä uudelleen. Mä oon vähän niinku Sikke Sumari. Upsista keikkaa. Kaatua. Ei tää nyt oo mikään strip. No täällä saadaan katsojia. Katsojia saadaan täällä. Pivilahti. Mikä? Pivilahti siellä. Antoni ja äiti Lellikki, se saa täällä aina pullaa. Miten meitä ei tuottaa mukaan niitä avata? En mä tiedä, siis tää on kaukana nautinnosta nyt tämä. Ja ihan oma mukaan. Tää on vähän typärän näköinen. Eiköhän tää ollut tässä. Näin kuvia tunnelmia. Kiitti ja kuitti. Loppu!